Vitu mulkku. Terve, terve! Mikä oli pojalla mielessä? Onks toi nukki? Mene säkin kotiis.
Haista vittu! Vitun dorka. Haista vittu. Joo, ei jaksa kattoo sun naamaas. Tervetuloa te... kun sinä kanssa vaan olitkin. Kyllä täällä maakin kohtelu on aika kalttoa tätä minunkin bisnestä. Ihmiset valittaa, että kun ei oo rahaa oikein mitään ostoa, niin
Oikein ihmetyttä, että mitenkäs tää sitten siihen kaljaan riittää rahaa, vaikka ei olevina oo rahaa, niin kyllä kaljaa pitää silti saada. No, onkaan se nyt minun kannalta ihan hyvä juttu sekin. Painu helvetti. Vitun mulkku. Haista paska. Vitun dorka. Mene vittuun. Vitun dorka. Vain helvetti. Oot sä melkoinen seppä, jos sä tätä näinistä saa. Ei täs tuu jumala poikasi eikä mun miehi. Painu vittuu, saatana! Ei se voi näin mennä. Ei mikään katsastus. Mene sääkin kotiis. Mm-hmm.